pitkävaikutteinen hyönteissuoja Johnson Off. Kätevä ja helppo. Uusi. Joka paikan niksi. Siitä se riippuu. Siitä se riippuu. Niksi. Kaikki riippuu niksistä. Niksi. Ja sitten tää on vielä niin kätevää. Ai mikä? No Whiz. Älä nyt viitsi. Whiz. Ei tämä ole mikään vitsi, vaan tämä on Whiz. Whiz. Ja sitä paitsi nämä kaikki muutkin on Whiz, Whiz. Ei, mutta nämähän on hyvännäköisiä. Mistä sä olet löytänyt? No tosta meidän kaupastahan mä nämä ostin. Hyvät värit, ihan kiva kokonaisuus. Tekemisen tunnelmaa, Whiz. Oli. Onneksi jääkaappi oli tyhjä. Rakkaat levyjen ystävät. Flamingo Hits! Mukana Kari Salmelainen! Saavu heti ja Edu Kettunen! En unta saa. Kari Kuivalainen! Aarion! Kirka! Ja tietysti Kusela! Flamingo Hits! Osta kesän kovin kotimainen kokoelmalevy! Flamingo Hits! Ennen kuin pyöräilet uimarannalle, lue podijumppaohjeeni kotilääkärin kesänumerosta. Saat myös tutkittua tietoa makrobioottisesta ravinnosta ja muhkean liitteen, jossa kaikki Suomen kylpylöistä. Hae oma kotilääkärin kaksoisnumero. Nyt vain 12.90. Terveydeksi! Etsitkö autoa? Uutta tai käytettyä? Tässä ne on Aakkos ja hintajärjestyksessä, lehtipisteessä joka perjantai, vain 9.50. Poika, olet urasi huipulla. Peltikatto, poutapäivä ja panssarimaali. Taisit olla polven korkunen, kun tämän seinän maalasin teholla sillä öljymaalilla. Pohjan putsasin, tuplasti seinään tehoa vetelin ja vieläkin on kuin uusi. Poika! Se on kalkkuna. Voi hyvät ihmiset, mikä paperisota kaikissa K-kaupoissa, vain 11.50. Ja mitä sillä nyt saakaan? 8 rullaa WC-paperia, Nokia, tai 4 rullaa talouspaperia, Emilia, Nokia, ja vaikka kuinka paljon. Voita huomenna K-kauppojen paperisodassa. Uuden ajan kevyt. Grillimakkara on HK:n Camping Nova. Niin kevyt ja herkullinen. Camping Nova, kokeile sinäkin.